Ottikohan se nyt? Ei kun tää on videokuva. Seuraava puoli. Vedetään nyt sitten koko toimenpide. Näin ennen vanhaa. 90 huolto jarruniittien vai? 90 tunnin huolto. Tää on korjaamista. Perkujärvi. Joo. Tämmönen vino. Tuolta puolelta. Sekin on hopettomaa tuo sisällä. Ota vähän kuvaa. Ihan vihreä jo. 20 vuotta vanhat varaosat Hinnan alennustorissa on. asbestilla valmistettu. On vai? Oh. No on todelliset jarrut. Löytyi Raike varastoista näin. Ja kengät. Niin. Pinnat. Ja Dexta on ostanut näin. Joo. Meillä oli verkussa on niin pinnat suoraan. Ja loppua kohden vähän ahistaa, mutta Se on hyvä, että on piukka. tarkkaa työtä on joskus pojat tehnyt 50-luvulla. Teippi pois. No ja viimeistä viedään. Vähän mallataan. Ja valmiisiin. Sinne ei mitään liimaa ole väliin. Nostas vähän niitä sellainen. Mistä te tommosen? Haette tuohon. Se on mitä kantiin on niin iso. Eikä, kun mä oon sitä tavottaa. Pari valmiita. Ei. On hyvä. Ja kartattiin